Kappale 8. Oikealla ja vasemmalla. Hyvää huomenta. Huomenta. Kaunis ilma tänään, mutta vähän kylmä. Saanko esitellä mieheni, neiti Salo? Päivää. Päivää. Neiti Salo, missä lähin posti on? Mannerheimin tiellä. Se on tuo talo tuolla. Ja millä kadulla Finlandia-talo on? Myös Mannerheimin tiellä. Tuolla oikealla. Missä yliopisto on? Se on Aleksanterin kadulla. Aleksi on tämä katu täällä vasemmalla. Kiitoksia, neiti Salo. Ja näkemiin. Huomenta. Nuori mies. Tuo suomalainen tuolla. Tuo myös. Myös tuo. Myös Suomi. Suomi myös. Myös mies. Tuo mies myös. Myös tuo tie. Huomenta. Anteeksi. Kadulla. Helsinki. Esitellä. Finlandia-talo. Mannerheimin tie. Yliopisto.